Billie Eilishistä tulee dokkari, yläks nosteessa kilpailu on ratkennut ja AC/DC tekee paluun. Moro ja tervetuloa kanavalle. Mä eli Katri avaan tässä videolla tämän viikon kiinnostavia puheenaiheita musiikissa ja otetaan loppuun kanssa pari kiinnostavaa musajulkaisua. K-popin saralla muun muassa tapahtuu. Billie Eilishistä tulee dokkari. Eikä mikään ihme, koska Billien story on ollut aika huikea. Ocean Eyes-biisi laitettiin SoundCloudiin silloin, kun Billie oli 14. Ja sit paris vuodessa Billiestä tulee super mega suosittu pop-tähti, joka esimerkiksi viime Grammyissa voitti niin sanotusti 4 ison suoran, eli parhaan albumin, levytyksen ja laulun palkinnon, plus oli vuoden paras uusi artisti, ja Billie Eilishistä tuli samalla nuorin henkilö ja ensimmäinen nainen, joka on voittanut samana iltana nämä tärkeimmät palkinnot. Et aikamoinen tarina kaikin puolin ja todellakin dokkarin arvonen. Tää dokkari Billie Eilish The World's a Little Blurry ilmestyy ensi helmikuussa ja leffas tulee olemaan materiaalia sekä tästä Billin uran varrelta että ihan silleen lapsuudesta asti. Tämä leffa tulee leffateattereihin, ainakin Jenkeissä, ja Apple TV Plus -striimipalveluun, ja Apple TV Plus osti tämän dokkarin oikeudet 25 miljoonalla dollarilla. Tämän dokkarin ohjaaja on RJ Cutler, joka on aiemmin ohjannut muun muassa dokumentin The September Issue, joka kertoo Vogue-lehdestä ja sen päätoimittajasta Anna Wintourista. Tämä leffa on tehty yhteistyössä Billin levyyhtiön Interscopen kanssa. Billie itse kertoi tästä dokkarista aiemmin, että hermostuttaa tosi paljon, koska tätä on kuvattu silleen heinäkuusta 2018 lähtien ja jännittää, että mitäkään kaikkea materiaalia siellä sitten on ja mitä kaikkea siitä löytyy. Mulla olisi teille sellainen kysymys, että olisikohan se viimeistään helmikuussa aika tehdä Billie Eilish 2.0 video? Yläks nosteessa musareality on ratkennut ja kisan voittaja on selvillä, mut mä en paljasta sitä nyt tässä. Vaan mä kehotan tietysti tsekkaamaan Yläks nosteessa kanavan. Ja voittajahan paljastuu tuon sarjan YouTube-kanavalla huomenna. Tänään voi siis hyvin vielä vetää silleen maratonin ja tsekkaa kaikki jaksot ja jännittää sit mukana. Tää voittaja kuitenkin itse asiassa paljastui tänään jo radiossa Yläks aamussa, joten sen tsekkaamalla pääsee jo malttamattomimmat ottamaan asiasta selvää. Eilen julkaistussa uusimmassa jaksossa pääsee muuten tutustua kahteen finalistiin, eli Runoon ja Eilaviin vielä paremmin ja muistelee ja fiilistelee heidän matkaa tässä koko kisassa. Ja yläks.fi:stä löytyy myös meidän kirjoittavan musatoimittajan eli Anton Vanha Majamaan Runosta ja Eilavista tekemä tämmönen juttu haastis, jossa molemmat finalistit myös esitellään ja kummastakin saa siinä silleen vielä lisää irti ja he pääsee avaamaan sitä omaa juttua. Tää juttu löytyy otsikolla Runo ja Eilav ovat yläks nosteessa finalisteja ja näyttää millainen on 2020-luvun poppari. Mä laitan tähän alas linkkiin. AC/DC tekee comebackin. Rockin legendoihin kuuluvan AC/DC:n paluusta on huuttu jo pidemmän aikaa ja lähiaikoina bändin some esimerkiksi on täyttynyt mystisestä sisällöstä, missä esimerkiksi bändin logo silleen syttyy. Spekulointia paluusta on ollut ja nyt se on myös varmistunut. AC/DC tekee paluun. Ilmeisesti bändillä on jo kokonainen uusi levy valmiina ja mainosmatskujen perusteella tämän levyn tai mahdollisen uuden biisin nimi taitaa olla Power Up. Tämänhetkisessä kokoonpanossa mukana on laulaja Brian Johnson, bassisti Cliff Williams, rumpali Phil Rudd ja kitaroissa Angus ja Stevie Young. AC/DC on yksi kaikkien aikojen menestyneimmistä bändeistä. Ja sitten tällä viikolla oli muuten Halsin synttärit, minkä kunniaksi juuri Timein 100 vaikutusvaltaisimman ihmisen joukkoon on listattu Halsi julkaistusta Manic-albumista Deluxe-versioon ja myös uuden musavideon. Ja kiinnostavista julkaisuista puheen ollen yläks läpimurtolistalta ja itse asiassa Raadin top 5:stä löytyvä Lukas Oja julkaisi just debyyttialbumin, tosi kiinnostava levy, plus Blackpinkin debyyttialbumi on myös ulkona, mukana siinä muun muassa Cardi B, josta muuten just uutisoitiin, että koomikko Chris Rock oli joskus pitchannut tämmösen komediasarjan, jossa Cardi B olisi pääosassa, siis ennen kuin Cardilla oli mitään musauraa tai ennen kuin se olisi startannut. Ja silleen, I could see it, Cardi B. Hän on hauska jos joku. Ja hei, BTS myös kertoo, että marraskuussa on tulossa uusi levy ja BTS:stä taas on tulossa tällä kanavalla muuten seuraava video. Ja tällä viikolla myös starttaa Yläksen uusi musiikin erikoisohjelma eli Papananaaman K-pop show. Tällaisia aiheita tällä viikolla. Palataan ensi videolla. Moikka!